Jep. Mä en oikein tiedä, mitä tässä tänään touhuilisi. Ja, otetaan tosta vähän esiksi. Kylmää vettä laitetaan siihen. Sitten meillä olisi tänään testissä tällaista boost energiaa energiaa. Eli laitetaan tämmönen boostin poretabletti tonne energia poretabletti tuohon veteen. Onko nää edes yhtä hyviä? Mä en ole näitä kuin kerran maistanut. Ja siitä on pitkä aika, kun mä oon näitä viimeksi maistanut. Niin. Mä oon taas nyt taas, kun kävin Kuljun kartanosta eilen ja sitten sieltä huomasin taas, että näitä on siellä, niin piti sitten ottaa tämmönen. Jep. Pistetään ne sitten tonne takaisin. Saakutti, kun ei pysy yhdellä kädellä pysty touhuilemaan. Noin. Siinä tulee, no mennään tonne parvekkeelle, kun siellä on niin hieno, siellä on niin upea ilma, niin mennään tähän. Tullaan tähän parvekkeelle istuskeleen ja nauttiin lämpimästä tästä auringonpaisteesta. Ja on niin hiton upea ilma taas, että aurinko paistaa upeasti. Tällain näin, että eikä pakkasta ole oikein paljon yhtään täällä, että aurinko lämmittää mukavasti näin. Joo, mitäs, olikohan mulla mitään muuta? Ei tässä varmaan oikein muuta kuin ei tuossa tietokoneellakaan jaksanut olla ja rupesi ärsyttämään, että kun miten sitä touhuilisi sitten. Joo, eli tämmöisiin auringollisiin tunnelmia täällä aletaan maistaa energiajuomaa. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä.